Miikka Lampinen, olit tämän vuoden musikaalissa 3 roolissa. Muuttiko se sinua ihmisenä? Joo. Miten? Joo. Suosittelisitko näin seniorikansalaisena musikaalia nuoremmalle sukupolvelle? Juu. Miksi? Joo. Kiitos haastattelusta. Joo. Being fluffy unicorns dancing on rainbows. Being fluffy unicorns dancing on rainbows. Sitten te kaksi siellä voisitte mennä tonne. Eiku, vaihtakaa sittenkin tuohon keskelle. Joo, tuossa sieltä vähän eteenpäin. Eiku, mene sittenkin sinne taakse, joo. Ettekö te nyt tajua näitä mun ohjeita? Siis mitä teillä vaivaa? Mä menen pois, mä en jaksa teitä enää.